No niin, nyt ollaan vihdoin päästy tää energiadrinkkejä arvosteluun. Ja tänään meillä on testi tällainen Mad Grog Used Energy Green Apple. No niin, no tölkki 4/5, koska muutenhan saatana hieno tölkki, mutta annetaan nyt 5/5 sitten. Sitten avataan. Vittu. Oi saatana. Oi. Voi helvetti. No niin. Haju on aivan täydellinen. Katsotaas. Oi saatana. Se on just tällaista, mitä mä en halunnut. Tuollaista kuseen keltaista. Niin. Voi vittu. No, eikä sitten maisteta vaan sitten. Mutta maku on aivan täydellinen. Muuta ei voi sanoa, että maku on aivan täydellinen. Siellä on meidän MF, joka tästä on ensijaksossa ja niin. Mutta väri 1/5 ja maku 5/5. Tää oli kyllä ihan niin hyvä. Mä vedän. Onko mitään parempaa? Paitsi burnit tietysti. No niin, mutta se on nyt moro.